Riippuvuuden syntyminen on hyvin moniulotteinen asia ihan sen takia, että alkoholilla on aivoissa hyvin monia vaikutusmekanismeja. Voidaan ehkä sanoa, että ainakin kolme toisistaan eroa prosessia voi tapahtua yhtä aikaa. Yksi on se, että alkoholi aiheuttaa oppimista sitä kautta, että erilaiset alkoholiin liittyvät vihjeet liittyvät aivoissa alkoholin vaikutuksiin ja tuottavat oppimisen ehdollistumisen kautta jo sellaisenaan aivojen aktivaatiota. Eli mitkä tahansa vihjeet, jotka ovat liittyneet juomistilanteeseen tai alkoholin makuun vaikka, saavat aikaan pikkuhiljaa aivoissa erilaisia aktivaatioita, jotka omiaan sitten kannustavat jatkamaan käyttöä. Toinen asia on se, että etenkin pitkäaikaisen juomisen jälkeen voidaan tavata tällaisten motivaatio- ja palkkiojärjestelmien vajatoiminta aivoissa silloin, kun alkoholi poistuu aivoista. Ja silloin tällainen vajatoiminta tietenkin altistaa alakulolle ja jonkinlaiselle depressiivisyydelle ja ahdistukselle. Ja jotta ihminen pääsisi eroon näistä tuntemuksista, niin silloin tietenkin ihminen jatkaa alkoholin käyttöönsä. Ja kolmas tällainen tärkeä asia ehkä liittyy siihen, että myös pitkäaikaisen kulutuksen seurauksena aivojen toiminnanohjaus tuntuu kärsivän niin, että alkoholiin liittyvät vihjeet saavat yhä suuremman vallan käyttäytymisessä ja tämä toiminnanohjauksessa vastaava järjestelmä ei pysty hillitsemään niitä. Eli me ajaudumme alkoholin ja siihen liittyvien vihjeiden armoille ja sitä kautta syntyy tällainen impulsiivinen tai pakonomainen käyttäytymismuoto, jota voidaan sitten kutsua myös riippuvuudeksi.